No niin, morjesta taas kaikille, Solis MK täällä ja tässä tämä Creepypastaa suomeksi osa 50 sitten on. Tämän jakson tarina on The Origin of Laughing Jack nimeltään ja mähän olen tehnyt Creepypastaa suomeksi jakson myös The Laughing Jackista, tai Laughing Jackista ilman The, niin hahmon pitäisi olla teille siis tuttu. Tässä tarinassa niin asiat eskaloituvat hyvinkin jänniksi. Mutta niin miten tää on oikeastaan spessu? Kaikki on koko ajan kyselleet tässä, että milloin se spessu tulee, se osa 50, Creepy vastaa suomeksi osa 50, milloin se tulee, niin tää oikeastaan eroaa hyvinkin pienesti normaalista Creepy vastaa suomeksi jaksosta, koska kun olen lukenut tämän tarinan ja antanut jälkikommenttini, niin sen jälkeen tavallaan teen yhteenvedon siitä, mitä mieltä ennen olin creepypastoista ja miten se on muuttunut tähän pisteeseen. Että ei siitä sen enempää vielä, mutta kiitokset Taivaskisulle alun suomentamisesta ja loput suomeen sen sitten itse. Aloitetaan tarinan lukeminen. On jouluaatto lumisessa 80-luvun Lontoossa, Englannissa. Pienessä talossa kaupungin syrjäisessä laidassa asui yksinäinen 7 vuotta vanha poika nimeltä Isaac. Isaac oli surullinen lapsi. Hänellä ei ollut yhtäkään ystävää. Kun useimmat lapset viettivät joulun perheensä kanssa innolla odottaen lahjoja, jotka saatettiin huolellisesti pakattuna alle kauniisti koristellun kuusen, Isaac vietti juhlain yksin kylmässä, pölyisessä ullakkohuoneessaan. Isaacin vanhemmat olivat hyvin köyhiä. Hänen äitinsä oli tiukkapipoinen nainen, joka aina jäi kotiin kouluttamaan Isaacia. Kun hänen isänsä työskenteli pitkiä päiviä Lontoon satamassa, elättäen perhettään. Mutta hyvin suuri osa tuloista meni valtaviin alkoholin määriin. Joskus hän tuli kotiin humalassa sen jälkeen, kun hänet oli heitetty pihalle jostain Lontoon baarista taas, huutaen kotona täyttä kurkkua vaimolleen, Isaacin äidille. Toisinaan tämä yltyi hyvinkin väkivaltaiseksi, jolloin isä hakkasi vaimoaan armotta, kunnes hän pakotti itsensä Isaacin äidin päälle humaltuneen seksuaalisen raivon alaisuudessa. Tämäkin yö oli yksi niistä. Isaac pysyi hiljaisena, täristen tahraisen peittonsa alla, kunnes huudot ja kovat äänet vihdoinkin laantuivat. Kun kauhistunut Isaac viimein pystyi nukahtamaan, uneksi hän siitä, minkälaista olisi olla ystävä, minkä kanssa leikkiä. Ehkä hän voisi hymyillä tai nauraakin vaihteeksi, juuri kuten muut Lontoon lapset. Pienen Isaacin onneksi tämä jouluaatto sisälsi suuren muutoksen, kun hänen loputtoman yksinäisyytensä huomasi suojelusenkeli, joka varmisti pienelle surulliselle Lontoon pojalle hyvin erikoisen lahjan. Kun aurinko nousi joulun aamuna, avasi Isaac silmänsä huomaten oudon puisen rasian sänkynsä jalan vieressä. Laajentuneilla silmillään pikku Isaac katseli ihmeissään värikästä puista rasiaa, ihmetellen kuka sen oli siihen jättänyt. Hän ei ollut tottunut lahjojen saamiseen, etenkään leluja. Isaacilla oli vain hylättyjä tai katuojasta löytyneitä leluja. Hän nousi sängystään ja meni nostamaan puisen rasian molemmin käsin, ihmetellen sen kauniisti maalattuja, iloisia pellen naamoja, jotka sivuilla olivat. Rasiaan oli jopa kiinnitetty lappu,
jossa luki Isaacille. Sen yläpuolelle oli kaiverrettu teksti, jonka Isaac yritti lukea jonkin aikaa. Na aura va Jack ra si as. Hän pysäytti. Naurava Jack rasiassa. Isaac oli aiemmin kuullut jotakin samanlaista leluista, mutta ei koskaan nauravasta Jackista laatikossa. Tämä sai hänet uteliaaksi ja innostuneeksi, jolloin hän väänsi rasian rautaisesta kammesta. Jolloin Pop Goes the Weasel-laulu alkoi soida kammen pyörimisen tahtiin. Kun laulu tuli kliimaksiinsa, alkoi Isaac hyräillä viimeistä virsiä. Pop goes the weasel. Mutta mitään ei tapahtunut. Isaac huokaisi. Se on rikki. Hän sijoitti rasian takaisin sinne, mistä oli sen alun perin nostanut, ja meni vaihtamaan tahraisia sänkyvaatteitaan hänen arkipäiväisiin, siltikin tahraisiin ja riekaloituneisiin vaatteisiin. Yhtäkkiä Isaac kuuli kovan kolinan sängyn luota. Hän kääntyi ympäri ja huomasi rasian tärisevän voimakkaasti. Ilman varoitusta rasiasta pursui ulos savua ja värikästä konfettia. Isaac kieroi hämmentyneenä silmiään, eikä voinut uskoa näkemäänsä. Kun savu hälveni, hänen edessään seisoi pitkä, laiha ja värikäs klovnimies. Kirkkaan punaisilla hiuksilla, sateenkaaren värisellä tötterön nenällä ja sulkien peittämillä hartioilla. Monivärinen klovnimies levitti käsiään ja huudahti innostuneena. Tule yksi, tulkaa kaikki, pieni tai suuri, näkemään maailman parasta klovnia, naurava Jack rasiassa juuri. Isaacin silmät syttyivät. Kuka sinä olet? Hän kysyi. Värikäs klovni lähestyi sängyltä Isaacia lähemmäs iloisella virnistyksellä ja sanoi. Olen iloinen, että kysyit. Olen naurava Jack, uusi ystäväsi. Olen maaginen, enkä koskaan kyllästy leikkimiseen. Olen hyvä haitarin kanssa, sopeudun ja kehityn oman luonteesi mukaan. Toisin sanoen, pidän siitä, mistä sinäkin pidät. Isaac tuijotti mystistä klovnia. Olemme ystäviä, hän änkytti. Jack katseli poikaa kulmakarvaansa nostaen. Ystäviä! Olemme parhaita ystäviä! Minut luotiin olemaan sinun ei niin mielikuvituksellinen ystäväsi, Isaac. Isaacin leuka tipahti. Tiedät minun nimeni? Jack nauroi oivukkaasti. Tietenkin tiedän nimesi. Tiedän kaiken sinusta. Nyt, kun esittelyt ovat pois alta, haluaisitko leikkiä vakoiluleikkiä? Isaacin hymy ulottui korviin saakka. Oikeesti? Voimme leikkiä mitä tahansa. Se olisi muka... Minä... Ai niin joo, hän pysäytti. En voi leikkiä. Minun on mentävä alas tekemään askareita ja kouluttautumaan. Jack asetti kätensä hänen hartialle lämpimällä hymyllä sanoen. Ei se haittaa. Odotan täällä, kunnes tulet takaisin. Isaac hymyili helpottuneena, kun hän katsoi uutta ystävänsä silmiin. Juuri silloin hän kuuli äidin huutavan alakerrasta. Minun täytyy mennä. Nähdäänhän me myöhemmin, Isaac sanoi lähestyessä ovea. Jack hymyili. Todellakin lapsukainen. Ai niin, Isaac. Sinun pitäisi pukea tuo hymy yllesi useammin. Se sopii sinulle. Isaac hymyili leveästi kääntyessään ja mennessä ulos ovesta.
Koko päivän Isaac puhui äidilleen siitä mahtavasta, värikkäästä klovnimiehestä, joka tuli ulos maagisesta rasiasta sängyn jalan vierestä. Hänen äitinsä ei kuitenkaan uskonut siitä sanaakaan. Isaac sai äidin pitkän väittelyn jälkeen seuraamaan häntä yläkertaan hänen huoneeseensa, mistä hän pystyi näkemään nauravan Jackin itse. He kävelivät yläkertaan ja Isaac paiskasi oven auki. Katso äiti, hän on juuri tuo... Isaac pysäytti. Hän jäi skannaamaan huonetta silmillään, vain huomatakseen, ettei siellä ole yhtään ketään. Ei edes sitä mystistä puista rasiaa. Hänen äitinsä ei ollut yhtään mielissään tästä. Hän mulkaisi poikaansa niin vihaisesti, että Isaacin polvet tärisivät, kunnes äiti läimäisi kämmenellä hänen kasvojaan. Poika alkoi itkeä ja hänen huulensa tärisi. Typerä eristetty lapsi, miten kehtaat valehdella minulle tuollaisesta hölynpölystä? Kuka haluaisi olla tuollaisen hyödyttömän madon ystävä? Sinun pitäisi jäädä loppuillaksi huoneeseesi ilman illallista. Mitä siihen sanot, kiittämätön ressukka? Isaac onnistui saamaan juuri ja juuri pari sanaa suustaan. Kiitos äiti. Hänen äitinsä tuijotti vihaisesti hetken vielä, ennen kuin hän lähti ulos huoneesta. Isaac polvistui maahan, peittäen kasvonsa sängyn reunaan, kun hän alkoi vollottaa voimakkaasti. Mikä hätänä, napero, sanoi ääni. Poika katseli viereensä, kun hän näki Jackin istuvan siellä. Missä olit? Isaac mumisi. Jack pyyhkäisi kädellään hellästi Isaacin hiuksia ja sanoi. Piilossa. En voi antaa vanhempasi nähdä minua. Muuten emme voi enää leikkiä. Poika pyyhkäisi hieman hämmentyneenä kyyneleitä pois silmistään. Kuuntele, poju. Olen pahoillani siitä, että piti piileksiä, mutta hyvitän sen sinulle. Koska tänä iltana voimme leikkiä ja pitää oikein kunnolla hauskaa, sanoi Jack. Isaac katseli eloisaa kaveriaan ja nyökkäsi hiljaisesti, kunnes hymy jälleen muodostui Jackin toimesta poikaparan kasvoille. Sinä iltana Isaac ja Jack leikkivät vaikka mitä. Käden heilautuksella Jack sai pojan lelusotilaat marssimaan ympäri huonetta. Isaac oli hämmästynyt, kun hän katseli lelusotilaiden oikeasti liikkuvan itsestään. Sitten naurava Jack ja Isaac kertoivat toisilleen pelottavia tarinoita. Isaac kysyi yhdessä kohtaa Jackiltä, jos hän oikeasti oli kummitus. Mutta Jack selitti hänen olevan vain kosminen kokonaisuus sellaisesta. Illan päätteeksi Jack otti taskustaan erivärisiä karkkeja ja antoi ne Isaacille. Pojalle tämä oli kuin ekstaasia, sillä tämä oli ensimmäinen kerta, kun hän maistui jotakin niin makeata. Tämä oli kieltämättä Isaacin paras ilta ikinä. Poika ei ollut koskaan naurannut näin paljon eikä syönyt mitään näin herkullista. Asiat vaikuttivat vihdoin paremmilta. Ainakin ennen tapaturmaa, joka tapahtui 3 kuukautta myöhemmin. Oli mukavan lämmin, aurinkoinen päivä Lontoossa, joka oli vähän harvinaisempaa täällä päin. Joten kun Isaac oli hoitanut kotiaskareensa hieman nopeammin, kiitos erään ei niin mielikuvituksellisen ystävän, pääsi hän ulos hieman aikaisemmin. Asiat alkoivat hyvin yksinkertaisesti, sillä kaksikko leikki takapihalla piraatteja, kunnes Isaac huomasi naapurin kissan hiipivän heidän puutarhaansa. Järg, meillä on vihollinen tyyrpuurissa, Isaac huusi, mielikuvituksen valloittamana. Minä hoidan hänet, kapteeni Isaac, huudahti Jack. Nauravan Jackin käsi kurotti aavistamatonta kissaa kohti, napaten sen, joka alkoi rimpuilla voimakkaasti vastaan. Älä anna hänen karata, Jack,
Tai pistän sinut kävelemään lankulla, sanoi Isaac suuttuneella äänellä. Jackin ote kissasta tiukentui. Hänen kätensä kasvoivat ja venyivät kuin anakonnat heikon kissan ympärille, kun se rimpuili hengestään. Jack puristi eläintä, painain ilmat keuhkoista ulos. Kohta eläimen silmät pullottivat ulos silmäkuopistaan ja kuului luja snap! Jack vapautti kissan otteestaan, jolloin eloton eläin tömähti maahan. Hiljaisuus syntyi molempien katsellessa eläimen vääntynyttä ja runneltua ruumista. Hiljaisuuden rikkoi pian sekasortoinen nauru, joka tuli Isaacilta. Kissoilla ei näköjään olekaan 9 elämää, naurahti Isaac vedet silmissään. Naurava Jack pörähti myös pienesti. mutta etkös ole vähän pulassa, jos äitisi näkee naapurin kuolleen kissan hänen puutarhassaan? Isaacin nauru laantui nopeasti. Voi ei, olet oikeassa, minä vain heitän sen takaisin naapurin pihalle, panikoi Isaac, kun hän tarttui lähimmästä lapiosta ja nosti sillä kissan, hevaten sen nopeasti aidan yli takaisin naapurin pihalle. Molemmat juoksivat nopeasti takaisin sisälle ja menivät Isaacin huoneeseen. Noin tuntia myöhemmin se tapahtui. Isaacin äidin korvia lävistävä huuto tuli alakerrasta, huutaen pojan nimeä. Isaac ja Jack eivät kumpikaan sanoneet sanaakaan, kun peloissaan oleva pikkupoika hiipi alakertaan yksin todistamaan, mikä kauhea kohtalo häntä siellä odottaisi. Jack kuuli paljon huutamista alakerrasta, mutta ei saanut ihan selvää, mitä sanottiin. Noin puoli tuntia ja itkuinen Isaac tuli takaisin yläkertaan. No, kysyi Jack hermostuneena. Isaac tuijotti maata puhuessaan. Minä yritin kertoa hänelle, että sinä haavoitit kissaa. Hän ei uskonut minua. Sanoi vain, että ei sinua ole olemassa. Jack rypisti otsaansa tietäen kaiken olevan hänen syytään. Isaac käytti Jackin hihaa pyyhkiäkseen kyyneleitä pois silmistään. Minut lähetetään sisäoppilaitokseen. Lähden tänään, etkä voi tulla mukaani. Nauravan Jackin kasvot kalpenivat shokista. Mitä? Enkä voi tulla mukaan? Mihin minä menen? Isaac ei sanonut mitään, mutta osoitti kaunista, värikästä rasiaa, mistä hänen ystävänsä aluperin on ilmestynytkin. Takaisin sinne, mutta en pääse sieltä ulos, kunnes Jack pysäytti. Isaac katsoi ainoaa ystäväänsä, kyyneleitten valuessa alas hänen kasvojaan. Jack, minä lupaan palata niin nopeasti kuin pystyn. Jack katseli rasiaa, sitten Isaacia. Minä odotan täällä sitten sinua, lapsukainen. Jack hymyili, kun yksinäinen kyynel valui alas hänen poskeaan. Hän käveli rasian luokse, ja savupilven avustuksella Jack imettiin takaisin sisälle rasiaan. Täältä päästen pois, vasta silloin, kun joku avaa rasian. Sinä yönä Isaac lähetettiin sisäoppilaitokseen. Ensimmäistä kertaa naurava Jack tunsi, minkälaista on oikeasti olla yksin. Vaikka hän oli ansassa rasian sisällä, niin pystyi Jack kuitenkin näkemään, mitä tapahtui rasian ulkopuolella. Joka päivä hän odotti ystävänsä paluuta. Joka päivä huoneesta tuli vanhempi ja pölyisempi. Nauravan Jackin elämän tarkoitus oli olla Isaacin paras ystävä. Ja nyt hän odottaa päivä toisensa jälkeen, kuukausi toisensa jälkeen, että hän voisi jälleen olla yhdessä erityisen ystävänsä kanssa.
Isaacin vanhemmat elivät vielä talossa, mutta eivät koskaan tulleet yläkertaan. Jack tunsi heidän läsnäolonsa ainoastaan silloin, kun he tappelivat. Jackin elämästä tuli eristynyttä, yksinäistä ja yhtä suurta pettymystä. Vuosien vieressä Jack tunsi hänen räikeitten värien muuttuvan mustavalkoisiksi. Pilkkopimeää mustaa ja voimakasta valkoista väriä. Ansassa aivan yksin. Ikuista ja toivotonta. 13 vuotta kului, kunnes eräänä yönä Isaacin isä tuli kotiin kännissä, riidelleen vaimonsa kanssa jälleen, kuten yleensä. Asiat eskaloituivat jälleen hyvin fyysisiksi. Tällä kertaa kuitenkin äiti ei noussut takaisin ylös enää. Isaacin isä oli hakannut vaimonsa veriseen kuolemaan ja tuomittiin hirsipuulle kuolemaan seuraavana päivänä. Kun molemmat vanhemmat olivat kuolleet, niin päätti 20 vuotta vanha Isaac tulla takaisin pölyiseen kotiinsa, missä hän oli viettänyt ensimmäisen puoliskon lapsuudestaan. Naurava Jack oli aika yllättynyt siitä, että kuli vanhan ystävänsä jalanjälkiä ullakon portaissa ensimmäistä kertaa 13 vuoteen. Kuitenkin se ei ollut se jälleen näkeminen, mitä Jack oli toivonut. Isaac näytti erilaiselta. Hän ei ollut ainoastaan vanhempi, mutta hänellä oli tämä outo, synkkä ilme kasvoillaan. Enää hän ei ollut se utelias nuori poika, johon Jack tutustui 13 vuotta sitten. Klovni odotti Isaacin vapauttavan hänet vankilastaan, jossa hän oli odottanut kaikki nämä vuodet. Mutta Isaac oli kokonaan unohtanut vanhan ystävänsä, hyläten asian jonkinlaisena aikaisemman lapsuuden leluna, joka ei enää kiinnosta. Yllätyksellisesti tämä ei saanut Jackia tuntemaan yhtään mitään. Hän oli tyhjä. 13 vuoden odotus ja pettymys oli saanut mustavalkoisen Klovnin täysin tunteettomaksi ja värittömäksi. Seuraavana päivänä Isaac meni töihin verhoilijana, tehden huonekalukorjauksia Lontoon hyville ihmisille. Jack odotti vankeudessaan. Tunteja myöhemmin kännissä oleva Isaac palasi kotiinsa kompuroiden portaissa huoneeseensa, mutta tällä kertaa ystävä oli mukana. Kyseessä oli nuori nainen, jonka Isaac oli tavannut baarissa aikaisemmin sinä iltana. Hän oli kaunis nainen hehkuvilla blondeilla hiuksilla, safiirin värisillä silmillä ja hymyllä, joka sulattaisi kenen tahansa sydämen. Nauravan Jackin huomio oli täysin kiinnittynyt uuteen ystävään. Kuka tämä on? Uusi ystävä. Miksi Isaac tarvitsisi uusia ystäviä? Luulin olevani hänen ainoa ystävä. Jack ajatteli itsekseen helvetillisessä vankeudessaan. Isaac ja hänen ystävänsä istuivat sänkyyn ja puhuivat elämästä Lontoossa. Isaac vitsaili Lontoon säästä ja molemmat nauroivat. Naurava Jack sihisi kateellisena. Isaac ja tyttö katsoivat toisiaan silmiin, joka pian johti suudelmaan. Huulet ja kielet kiinni toisissaan. Jack oli ymmällään tästä oudosta käytöksestä, sillä hän ei ollut koskaan aikaisemmin huomannut suutelua. Kun tunnelmasta tuli intensiivisempi, niin vei Isaac käteensä tytön reittä pitkin ylös. Tyttö kuitenkin vain työnsi sen koko ajan pois. Isaac yritti sen sijaan koko ajan päästä hänen housuihin, mutta tyttö läimäisi sitten lopulta Isaacia kovasti kasvoille ja työnsi hänet pois luotaan. Isaac tuijotti vihaisesti tyttöä.
Hänen silmänsä alkoivat kiiltää ja hän paloi vihasta. Tyttö alkoi hiljaa hermostua Isaacin lähestyessä häntä. Typerä huora, Isaac huusi, kun jo nyrkki lensi suoraan tytön naamaan. Nauravan Jackin silmät laajenivat hänen huomatessa veden virtaavan tytön nenästä. Mikä leikki tämä on? Hän ajatteli. Hänen silmänsä eivät olleet koskaan todistaneet tällaista väkivaltaisuutta. Vaikka hän toki oli kuullut väkivaltaisia ääniä montakin kertaa. Isaac otti tiukan otteen päättäväisenä tytön yhdestä ranteesta yhdellä kädellään, repien toisella tytön pikkuhousut pois. Kauhistunut tyttö yritti taistella vastaan, mutta Isaac oli liian vahva. Hän rouhui ja hyväili tytön rintoja ennen kuin tarttui väkivaltaisesti hänen hiuksistaan pakottaen kielensä itkevän naisen kurkkua kohti, joka vastasi puremalla Isaacin kieltä niin voimakkaasti kuin pystyi. Jack katseli leveillä uteliailla silmillä, kun hänen vanha ystävänsä vapautti uuden leikkikaverinsa, tarttuen suustaan kiinni, kun se täyttyi lämpimällä verellä. Kauhistunut tyttö tipahti sängyltä lattialle, jolloin hän kipitti nopeasti ovea kohti. Isaac tarttui nopeasti tytön mekosta, otti yöpöydältä kynttiläjalan ja mäiskäisi sen suoraan tytön takaraivoon, josta pursui verta kuin vettä hanasta. Paksua verta levisi lattialla, kun tytön ruumis hätkähti muutamia kertoja, kunnes ei enää pystynyt liikkumaan ollenkaan. Verta oli kaikkialla. Jotkut veritahrat osuivat jopa nauravan Jackin rasiaan, joka nautti esityksestä todella paljon. Ensimmäistä kertaa 13 vuoteen naurava Jack hymyili. Yllättäen hörähdys tuli hänen kylmistä huulistaan, kunnes kuului toinen ja toinen. Kunnes Jack hohotti ja ulvoi naurusta hänen rasiansa sisällä. Mikä kiehtova leikki, Jack ajatteli, kun liikkumattoman tytön blondit hiukset muuttuivat verenpunaisiksi. Kun adrenaliini valtasi Isaacin, tajusi mies, että ruumis pitäisi hävittää. Hän nosti tytön elottoman ruumiin ja heitti sen sängylle, jättäen huoneen taakseen ovi lukittuna ennen kuin hän lähti ulos talosta. Seuraavana iltana Isaac palasi rikospaikalle, rautainen roskatynnyri kädessään, jonka hän oli poiminut töistä mukaansa, kuten myös kaikki verhoilijan tavarat, jotka olivat hänen mustassa repussaan. Isaac siivosi huonetta, pyyhkäisi verta pois, hävitti sekä siirsi tavaroita. Nauravan Jackin rasian hän siirsi muiden tavaroiden lailla oven eteen. Tämä antoi Jackille aitiopaikan nähdä, mitä Isaac teki. Huone oli lähes tyhjä. Keskellä pelkästään sänky ja ruumis ja vieressä työpöytä. Ensiksi hän dumppasi reppuunsa työpöydälle. Hän otti ulos valikoiman veitsiä, vasaroita, pihtejä ja muita työkaluja, jotka hän asetti eteensä. Isaac otti ensiksi kurvikkaan verhoilijan veitsen, jota hän käytti ruumiin ihon kuorimiseen. Ihon hän asetti piinapenkille, jossa hän venytti ja muutti ihon nahkaksi. Kun se oli pois alta, niin käytti Isaac sahaa, jolla hän sahasi kädet, jalat ja pään irti. Tämä häiritsi ruumiiseen kotiutuneita useita toukkia. Isaac täytti roskatynnyrin valkaisuaineella ja muilla kemikaaleilla, jonne hän upotti raajat, kunnes liha irrottautui luista tynnyrissä. Hän kalasti luut ulos ja pisti ne työpöydälle. Tämän jälkeen hän hiipi ulos yön pimeyteen, dumpaten roskatynnyrin sisällön Lontoon viemäreihin. Seuraavat 3 päivää naurava Jack todisti Isaacin tekevän entisestä ihmisestä
iljettävimmän nojatuolini ikinä. Reisiluu liitettiin tuolin takajalkoihin, kun taas sääriluu etujalkoihin. Puista raamia käytettiin pohjana ja tuolin kannatuksena, kuitenkin kannatuksen reunaa, tehtiin käyttäen selkärankaa. Käsiluut käytettiin tuolin käsitukina ja sidottiin kunnolla kiinni kylkiluilla. Nyt nahkaa ommeltiin tuoliin ja kannatukseen ja entisiä blondeja hiuksia letitettiin sisäpinnoitukseksi pohjaan. Tämän aivan helvetillisen nojatuolin päälle Isaac asetti tytön kallon. Kallon, jonka kasvot olivat joskus aivan sydäntä sulattavat. Blondeilla hiuksilla, safiirisilla silmillä ja kultaisen blondeilla hiuksilla. Isaac oli aika tyytyväinen työhönsä. Mutta sitäkin tyytyväisempi siihen oli naurava Jack, joka oli ihastellut kaikkia alusta loppuun. Tämän yön jälkeen Isaac ei enää koskaan koskenut alkoholiin. Ei yhtä pisaraakaan. Sillä nyt hän janosi jotain paljon kaameampaa. Seuraavina viikkoina Isaac tuunasi tätä kauhujen työpajaansa, joka joskus oli hänen varhaisen lapsuuden kodin ullakko. Hän poisti patjan sängystään ja lisäsi puisia lankkuja, lisäten siteitä jaloille ja käsille entisen sängyn reunoille. Tämä tarkoitti sitä, että hän halusi viihdyttää vieraitaan hieman kauemmin. Nyt he eivät voisi edes karata mihinkään. Sehän olisi epäkohteliasta. Isaac tarvitsi vain yhden asian enää, ennen kuin voisi taas aloittaa kauhuleikittelyt. Hän työsti sitä viikkoja, kaivertaen sen käsin puusta. Isaac oli nyt valmis. Se oli puinen maski, joka muistuttaa jotakin, jota joku käyttäisi venetsialaisissa naamiaisissa. Sillä oli ruskea ja pitkä peikkomainen nenä. Täällä hän halusi luoda pelkoa vierailleen. Tämä lapsuuden koti oli nyt murhaajan pesä. Oli Isaac Lee Grossmanin aika tuoda toinen leikkikaveri paikalle. Seuraavana yönä naurava Jack katseli naamioituneen Isaac Grossmanin tuovan uusimman vieraansa kylään. Se oli pieni poika. Iältään noin 5-6 vuotta. Poika sidottiin sänkyyn kiinni ja Isaac otti työkalunsa esille. Poika vollotti paniikissa, rukoillen Isaacia päästämään hänet, mutta lopullisesti kajahtanut Isaac päätti liuuttaa pihdit pojan kynsien alle, irrottaen kivuliaasti koko kynsien juuret pois sormista. Kun poika itki ja huusi kivuissaan, verisillä sormillaan liuutti Isaac vielä kerran pihdit yhden kynnen alle, mutta tällä kertaa se irtosi vain puoliksi. Poika huusi kivuissaan tärisevillä, lähes tunnottomilla sormillaan, kun Isaac yritti uudestaan nykiä sen kynnen irti. Se ei ollut mikään kaunis näky ollenkaan, kun mukana tuli väkisin myös ihoa, jopa Isaac oli hieman hermostuneena tästä näystä. Toisin kuin naurava Jack, joka oli naurannut sydämensä kyllyydestä hänen vanhan pölyisen rasiansa sisällä. Isaac palasi työpöydälleen, jossa hän vaihtoi pihdit suureen rautaiseen vasaraan. Hän palasi sitten kidutussängyn luokse, jossa hän yhdellä kädellä piti pojan vasenta jalkaa aloillaan. Isaac nosti vasaran korkealle ilmaan ja läimäsi raalla voimalla sen pojan polvilumpioon, hajottaen luun soramaiseksi kasaksi lujalla crack äänellä. Lapsi hätkähti kivusta, kun kovat huudot kuuluivat vaimeasti vaatteen läpi, jonka Isaac oli sitonut pojan naaman ympärille aikaisemmin. Isaac ei tuhlannut hetkeäkään, vaan vaihtoi vasaran nopeasti pitkään terävään veitseen, millä hän kaiversi hyödytön mato tärisevän lapsen rintaan.
Kun hän oli valmis, oli poika lähes tajuton. Isaac polvistui pojan eteen ja kuiskasi tämän korvaan. Näin käy lapsille, jotka tekevät ilkeitä ilmeitä ihmisille. Lapsen silmät, kyynelten täyttäminä, tuijottivat Isaacia vielä kerran, kun mies kaiversi ihon pojan naamasta. Mutta hänen yllätyksekseen poika eli vielä. Silvottu lapsi tuijotti Isaacia hänen isoilla pyöreillä silmillään, jotka täyttivät Isaacin pimeän sydämen vihalla. Ilman naamaakin olet ruma pieni paskiainen, Isaac huudahti ja kurotti vasaraa kohti, jonka jälkeen hän vasaroi pojan kalloa sisäänpäin. Hän vasaroi toistuvasti, jolloin verta ja mömmyä valuivat lattialle. Huoneen toisesta päästä, naurava Jack, iloisena todisti grand finaalea, joka vastasi mustavalkoisen ansassa olevan klovnin odotuksia melko hyvin. Isaacin seuraavat uhrit vaihtelivat vanhasta sokeasta rouvasta pieneen tyttöön. Viikkojen kuluessa useimmat uhrit joutuivat Isaacin murhapesään. Miehen luonteesta tuli vieläkin pimeämpi ja sadistisempi. Nauravan Jackin luonne muokkaantui mukana, kun hän mädäntyi ruosteisessa, pölyisessä rasiassaan, kunnes eräänä kylmänä joulukuun yönä. Ruosteiset neulat, jotka pitivät hyllyä pystyssä, missä kaikki unohdetut esineet, vanha, pölyinen rasia mukaan lukien, antoi vihdoin periksi ja koko hylly romahti maahan. Isaac kuuli tömähdyksen alakerrasta ja päätti rynnätä ullakkoon tutkimaan äänen aiheuttajaa. Se oli silloin, kun hän vihdoinkin huomasi muiden esineiden ja helyjen joukosta naurava Jack rasiassa rasian lapsuudestaan. Hän tunnisti juuri ja juuri riekaleisen rasian, nostaessa sen ja puhaltaen kaiken sen pölyn pois. Jostain nostalgisesta syystä kenties, Isaac tarttui rautaista kammesta ja alkoi vääntää sitä. Hirveä, ruosteiselta kuulostava Pop Goes the Weasel kolahti rasiasta. Kun se yltyi kliimaksiinsa, lauloi Isaac viimeisen virsin mukana. Pop Goes the Weasel. Rasia avautui nopeasti, mutta mitään ei tapahtunut. Se oli tyhjä. Isaac ei enempää odottanutkaan. Ja heitti vanhan rasian roskikseen muiden helyjen kanssa. Hän ajatteli lähteä takaisin alakertaan. Ja sinne johtavaa ovea kohti. Mutta ovi oli jumissa. Isaac veti ovinupista niin lujaa kuin pystyi, mutta ovi ei liikahtanutkaan. Juuri silloin hän kuuli käheimmän äänen ikinä tulevan hänen takaa. Isaac. Kylmät väreet kulkivat pitkin Isaacin selkärankaa ja karvat hänen niskassaan nousivat hetkessä pystyyn, kun hän hitaasti kääntyi ympäri. Huoneen toisella puolella, roskiksen vieressä, seisoi painajaismainen naurava Jack. Hän oli täydellisen mustavalkoinen. Hänen ruhjonneet, mustat hiuksensa olivat rastamaisia. Terävät, rosoiset hampaat koristivat hänen kieroutuneen hymynsä, ja hänen käteensä roikkuivat räsynuken lailla. Hänen naurettavan pitkät sormensa melkein koskivat lattiaa. Luita hyisevän käheällä äänellä pirullinen klovni sanoi: miten mahtavaa olla vihdoin vapaana. Kaipasitko sinä minua, Isaac? Mies oli jähmettynyt pelosta. Mutta luulin, että et ollut aito. Hän änkytti. Jack vastasi kauhealla kaakatuksella. Olen hyvinkin aito, lapsukainen.
olen itse asiassa odottanut sinua tähän päivään asti, että vihdoin tulisit ja vapauttaisit minut. Nyt se päivä on koittanut. Voin leikkiä elämäni parhaan ystävän kanssa viimeistä kertaa. Ennen kuin Isaac ehti vastata, olivat jo Jackin pitkät kädet venyneet huoneen poikki, tarttuen Isaacin jaloista. Kieroutunut klovni veti häntä lähemmäksi koko ajan. Isaacin omaan kidutussänkyyn. Jack ei edes ajatellut sängyssä olevia siteitä, vaan otti nopeasti 4 suurta, rautaista naulaa, joilla hän kiinnitti Isaacin työpöytään painamalla nauloilla suoraan käsien ja jalkojen läpi. Mies ulvoi kivuissaan vangitsijalleen, kiroillen hänelle täyttä kurkkua. Mutta naurava Jack nauroi vain vastaan pimeällä naurullaan, kun hän voimakkaasti piteli Isaacin päätä käsissään. Jos et pysty sanomaan mitään kilttiä, niin älä sano yhtään mitään. Jack tarttui sitten pitkillä sormillaan Isaacin kielestä ja veti sen ulos suusta niin pitkälle kuin pystyi. Klovni tarttui nopeasti siihen pitkään, terävään veitseen, jota Isaac aiemmin käytti ja vilteli sillä Isaacin kielen lihan läpi. Kun Jack oli saanut tarpeekseen, heitti veitseen sivuun, vuoti Isaacin suu lämmintä, paksua verta. Hänen kurkkuunsa lähes tukkeutui verellä, ja Jack päätti avustaa hieman, tunkemalla sylinterin muotoisen rautaisen esineen hänen kurkkuunsa, jotta hän voisi hengittää hetkellisesti. Tässä vaiheessa Isaac oli jo suuressa kivussa, joten hän ei kestänyt katsoa, mitä Jack teki hänen ruumiilleen. Hei, älä nyt viitsi olla tuollainen, ei se ole hauskaa, jos et katso. Tästä huolimatta Isaac ei tahtonut katsoa, mutta se ei estänyt Jackia kuorimasta miehen silmäluomia irti koukuilla, jolloin hän joutui todistamaan kaiken paljailla silmillään. Kaikki mitä Isaac oli aiemmin leikkimielessään tehnyt vierailleen, kostautui nyt tälle elämän rankasti kärsineelle miehelle pahasti. Jack poisti veitsellään Isaacin huulet, jättäen ikenet ja hampaat paljasti näkyville. Miehen ollessa täysin puolustuskyvytön, pystyi Jack helposti avaamaan hänen vatsansa sillä pitkällä veitsellä, poistaen sieltä joitain elimiä, yksitellen niillä pitkillä, irvokkailla sormillaan. Ainoa asia, mikä piti miehen turhankin kauan elossa, oli shokissa olemisen, adrenaliinin ja paniikin yhdistelmä. Jack virnisti vielä. Nyt tämä juonikas klovni nojasi kohti Isaacin leveästi auki olevaa vatsaa, vapauttaen kurkustaan lauman ryömiviä torakoita, jotka täyttivät miehen mahan täysin. Jotkut torakat löysivät tiensä myös miehen kurkkuun, joista osa tuli ulos nenäonteloista ja suusta. Isaac oli sekuntien päässä kuolemasta, kun hänen vangitsijansa polvistui hänen eteensä, kuiskaten korvaan. On ollut mahtavaa, lapsukainen. Mutta näyttää siltä, että aikamme on loppumassa. Ei tarvitse itkeä. Ajattelin kuitenkin levittää ystävyyteni kaikille maailman yksinäisille lapsille. Ja kun tuo oli sanottu, otti naurava Jack Isaacin vielä heikosti sykkivästä sydämestä kiinni ja veti sen raivokkaasti ulos. Kun Isaac kuoli kylmään, puiseen sänkyynsä, vilahti hänen elämä silmiensä edessä. Hän näki äitinsä, isänsä, sisäoppilaitoksen, hänen uhrinsa ja viimeinen ajatus, joka kulki mielessä, oli se erityinen joulu, kun hän heräsi löytääkseen ihanan käsin tehdyn, värikkään puisen rasian, joka sisälsi hänen ensimmäisen ystävänsä. On huhuja, että kun poliisi viimein löysi Isaac Grossmanin torakoilla ja toukilla täytetyn ruumiin, täysin raadeltuna ja mäiskittynä, niin näytti hän melkein iloiselta. Okei, elikkäs tuossa oli tämä
todella pitkä The Origin of Laughing Jack creepypasta. Ja mä en lukenut tätä ihan sana sanasta. Mä luultavasti pistin sen descriptioniin tai tekstinä tuohon alkuun tai jotain, mutta mä en myöskään sisältänyt kaikkia yksityiskohtia, ette missanneet juonellisesti yhtään mitään tärkeää. Mä poistin siitä mun skriptistä, tai jätin kirjoittamatta siihen, sellaista hirveätä toistoa, mistä puhun kohta taas lisää, mutta aloitetaan arvostelu arvostelemalla tämä alku, tai että kerron mielipiteen ylipäätänsä siitä, niin mun mielestä tämä alku muistutti jollain tavalla tällaista Lontoon kansantarinan alkua, vaikkakin hyvin synkässä mielessä. Siis jos ihan alusta otetaan, niin silloin se ei vielä niin synkkää ollut, mutta se koko ajan eskaloitui synkemmäksi ja synkemmäksi, mutta jollain tapaa mulle tuli vaan nyt mieleen tällainen kansantarina, en tiedä miksi, mutta sitten, että miten tarina eteni, niin kokonaisuudessaan hyvin surullisesti ja häiritsevästi, etenkin se luinen nojatuoli ja sitten nämä kidutuksien yksityiskohdat. Siis, ette ehkä usko tätä, mutta lukeminen oli itse asiassa aika hankalaa. Tai siis, ylipäätänsä tämän suomentaminen, niin siinä nyt oikeasti, okei, kello oli jotain 3-2 yöllä, mutta se kyllä häiritsi silleen vähän, kun sitä luki ihan, ja vaikka mä oon lukenut ja kuunnellut niin monia creepypastoja, niin silti se niin kuin häiritsi sellaisella tavalla, että mä en oikein pysty kuvailemaan sitä. Mutta niin, tämä oli myös aika väkivaltainen tarina, ja etenkin näitten kidutuksien kohdalla. Mutta siinä se probleema oikeastaan mun mielestä onkin, että tässä oli hyvin kuvailtu kaikki asiat oikeastaan, mutta sitten kun se tuli siihen kidutukseen, niin oli aivan liikaa sitä. Siis mä poistin tosi paljon sellaisia kidutusyksityiskohtia, että siis kun tää Laughing Jack, naurava Jack, sai Isaacin kiinni siihen omaan kidutussänkyynsä, niin siitä kohdasta eteenpäin se oli semmoista, että luetellaan erilaisia tapoja, millä Laughing Jack tai naurava Jack, mä sanon vaan naurava Jack, niin kidutti häntä. Mä oikeastaan tiivistin sen siinä lopussa, että se olisi ollut paljon pidempikin. Tietysti joku voi olla sitä mieltä, että se oli huono asia, että mä en niitä kaikkia kidutusyksityiskohtia lukenut. Siellä Creepypasta Wikia-sivussakin joku kommentoi, niin se meni tosi tylsäksi. Se oli semmoista kidutuspornoa siinä lopussa. Ja jos teitä nyt kiinnostaa lukea semmonen, niin tietysti Enku-skripti löytyy tuolta descriptionista. Ja jos joku nyt valittaa siitä, että en sisältänyt kaikkia noita kidutusyksityiskohtia, niin se on voi voi, koska mun mielestä se meni vaan tylsäksi siinä kohtaa. Ja se mikä tässä oli aika isokin asia, minkä huomasin, niin oli se, että joissain lauseissa oli aivan järkyttävästi adjektiiveja. Ja se ei pilannut tätä tarinaa kuitenkaan. Oli aika paljon toistoa myös. Ja no sitten tää liiallinen kidutus, se itse adjektiivien käyttöhän ei siinä haitannut yhtään, vaan sitä, että sitä kidutusta koko ajan piti toistella ja lueteltiin erilaisia tapoja, millä kidutettiin sitä Isaacia, että ja toistua siis siinä mielessä, että vähän niinku viitaten tarinan aikaisempiin tapahtumiin, ne tuodaan myöhemmin esille sitten taas. Joissain kohdissa se oli hyvä juttu, mutta joissain huono. Ja niin siis tästä adjektiivien käytöstä, niin se oli oikeastaan aika vaikuttavaa, että pystyy niinku noin paljon adjektiiveja käyttää ilman, että se pilaa koko lauseen. Tai mun mielestä se oli vaan jotenkin tosi hyvin tehty siinä mielessä. Tää koko tarinan rakenne, tää oli tosi hyvin kirjoitettu. Ja sitten ylipäätänsä se pituus, niin mun mielestä sitä oli vaan hieman liikaa. Etenkin kun piti luetella niitä kidutusjuttuja. Mutta suurimman osan pystyi kyllä aika helposti lukemaan ilman, että kyllästyi. Ja yksi pääasioista, mistä mä pidin tässä tarinassa, oli että mä pidin siitä, kuinka naurava Jack oli tavallaan syytön. Siis tavallaan tarkoittaa sitä, että
kun Naurava Jackhan luotiin Isaacin kaveriksi. Ja siinähän alussakin mainittiin, että hän tai se kehittyy Isaacin luonteen mukana, niin se on oikeastaan itse Isaacin syytä, että hänestä tuli tuollainen. Ja se oli, siis mua kävi oikeastaan enemmän sääliksi tota Naurava Jackia loppujen lopuksi kuin Isaacia. En tiedä mistä se johtuu, mutta molempien kannalta erittäin surullinen tarina. Ja niin semmonen random side note tässä, että tässä oppii aika paljon uusia sanoja, kun suomeesi tätä, etenkin anatomian sanoja, mikä on ehkä jollain tapaa mielenkiintoista. Mutta kokonaisuudessaan jonkinlaisena yhteenvetona nyt, niin tää on yksi häiritsevimmistä tarinoista, mitä mä olen koskaan lukenut. Ja sekin vielä, että mä oon lukenut niin paljon näitä creepypastoja nyt, ja että tulee tällainen tarina vastaan, vaikka sen kidutuksen ja niiden yksityiskohtien kanssa meni myöhemmin vähän tyyliseksi, niin se oli kuitenkin jotain, mikä jäi sitten häiritsemään. Kyllähän siinä nukuttua sai, mutta en pysty oikein selittämään sitä. Tämä oli tosi hyvä creepypasta. Ja mä antaisin lopullisena arvosanana ehkä sen 8+/10. Ajoittainen tyylisyys, liikaa kidutusta siis, ja tää toistaminen ne veti arvosanaa alemmas. Ja that's about it, että semmosen kyssärin voisin vaikka heittää tähän loppuun, että mitä mieltä olette tästä Nauravasta Jackista hahmona? Itse, mä en muista sanoinko mä jo sen siinä Laughing Jack creepy vastaa suomeksi jaksossa, mutta siis mä en yhtään tykkää pelleistä. Mutta tää Laughing Jack on aika siisti oikeastaan. Tämä on nähnyt hienoja DeviantArt-kuvia tästä hahmosta ja jollain tapaa hän on todella siisti, hieman karmivakin, mutta samaan aikaan mä en tykkää hänestä yhtään, koska hän on pelle. Ei rasismia. Mut joo. Nyt sitten tosiaan jälkikommenttien jälkeen tulevat kommentit. Hyvin järkevän kuulosta, mutta en keksinyt sille muuta. Ja tää on tää ainoa tapa, millä mä saan tästä jotakin spesiaalia, niin sen lisäksi, että tää oli tosi pitkä tarina, niin toivon, että jaksatte kuunnella nääkin jälkikommentit. Sanotaan niitä nyt vaikka siksi. Aivan sama. Elikkä siis, kuten mä videon alussa sanoin, niin ajattelin vähän puhua siitä, että miten mun käsitys on muuttunut tän sarjan alusta tähän pisteeseen saakka niinku creepypastojen suhteen ylipäätänsä. Ja itse asiassa itse tarinoitten suhteessa ei ole hirveästi muuttunut. Siis alussa mä ajattelin, että on paljon enemmän vaan tällaisia, voisiko sanoa, paskoja tarinoita, niinku creepypastoja olemassa kuin niitä hyviä. Että mä en silloin tiennyt, että jotkut creepypastat voi oikeasti olla tosi hyviä tarinoita. Että ei vaan siksi, että jotkut on tosi karmivia, kauheita tai surullisia jollain tavalla, vaan myös koska niissä on tosi hyvä se tarina, että loppujen lopuksi se, mikä on tehnyt niistä paremmista creepypastoista juuri parempia, niin on sen takia, että ne on tarinoina hyviä ja vaikka niissä on näitä kauhuelementtejä sun muuta, niin se itse karmivuus nykyään niin ei enää silleen iske muuhun samalla tavalla, koska siihen tottuu, mutta kuten mä sanoin tässä aiemmin, niin kyllä tää tarina jäi vähän häiritsee jälkeenpäin sellaisella tavalla, mitä ei pysty oikein selittämään. Mutta niin tää itse sarja on saanut mut innostumaan enemmän niinkun tarinoitten arvostelemisesta, kirjoittamisesta ja no enimmäkseen nyt noin ainakin, no lukemisesta siis myös. Että semmonen asia, mitä mä en olisi oikeastaan voinut kuvitella, että kun en ole koulussa koskaan tykännyt äidinkielestä tai esseistä tai tällaisista asioista, että suoraan sanottuna vihasin niitä asioita, vaikka en hirveän huono niissä ollut, mutta en vaan yhtään tykännyt, niin nyt sitten teen YouTubeen tällaista sarjaa, missä kun niinku teekin lähetätte niitä omia suomennoksianne ja tarinoitanne, niin ei pelkästään tämän
sarjan, tai niinku, ei pelkästään sarja saa mua tekemään näitä asioita, vaan myös te tavallaan. Ja se on kiva huomata, että mä oon saanut teidät innostua, tai aika monen teistä innostumaan näistä creepypastoista ja kirjoittamaan niitä. Että, mutta on kuitenkin vähän semmonen asia, että en ois osannut odottaa, että tällaista sarjaa teen YouTubeen, johon aika paljon liittyy just kirjoittaminen, lukeminen ja tarinoiden arvosteleminen. Että mä en vieläkään oikein niinku tykkää lukea kirjoja ollenkaan, mutta nää creepypastat on noin sitten jotain muuta. Et mä en osaa sanoa, onko se just siitä kauhusta kiinni. Mutta nää on siis, onhan tässä tosi mielenkiintoisia hahmoja ja vai onko se vaan sitä, että meikä on nyt syventynyt tähän genreen sillä tavalla, siis tähän kauhu creepypasta genreen, niin että niin, no jos sanoa oikeastaan kavereittenkin kanssa, kun ollaan joskus keskusteltu tästä, että mulla on tällainen sarja YouTubessa, niin osa heistä on vieläkin vähän ihmeissään siitä, että mitä hittoa, miten mä tällaista sarjaa teen YouTubeen, että miten sä keksit tehdä tällaisen sarjan, kun se on niinku, jotkut sanoo vieläkin, että se ei tunnu olevan niinku yhtään mua, mutta on se kyllä nykyään tosi paljon mua, että siis niinku kyllä nää creepypastat on ehdottomasti mun juttu, vaikka ristiriitaiselta kun se kuulostaakin, niin mä en oikein tykkää sellaisista niinku lukemisesta ja kirjoittamisesta ja tällaisesta hirveästi ylipäätänsä, mutta jotenkin se on vaan erilaista näiden creepypastojen kohdalla. En oikeasti osaa sanoa, mikä se on. Mutta niin, vieläkin ajattelen, että jotkut creepypastat on ihan paskoja. Mutta kyllä nykyään on alkanut löytymään enemmän niitä hyviä pastoja ja se johtuu varmaan enimmäkseen siitä, että mä oon alkanut näkemään asioita paremmin näiden tarinoiden suhteen, että vaikka joku tarina ei olisikaan niin hirveän hyvä, niin mä niinku näen asiat paremmin kuin ennen. Tietenkin kun on syventynyt tähän ja näin, niin huomaa ne pienemmät asiat sitten ihan loogisesti. Ja niin onhan siis tosiaan näitä helmiä joukossa. Esimerkiksi, no tämä, The Origin of Laughing Jack, että vaikka on ihan täydellistä kymppiä antanut, niin oli tähän loistava tarina kuitenkin. Vaikka joutui vähän karsin juttuja. Mutta Tiki Toby on yhtiä parhaimpia pastoja, mitä mä oon koskaan lukenut, että se oli vaan jotenkin niin loistava. Ja siellä oli sellainen viesti tai sanoma, vähän niinku Jeff the Killerissä, vähän niinku tässäkin. Että ylipäätänsä todella monessa creepypastassa tuntuu olevan jonkinlainen sanoma, joka liittyy todella synkkiin asioihin, mitkä on vääriä meidän maailmassa. Esimerkiksi just kiusaamisen kannalta, hylkäämisen kannalta tässä tarinassa oli yksi esimerkki siitä. Ja kaikenlaista tällaista, että mitä mä myöskin oon huomannut, niin näihin joihinkin creepypastoihin, etenkin näihin vähän surullisempiin, on pystynyt samaistumaan jollain tavalla, vaikka ne asiat ei ole käynyt itselleen, mutta ainakin itse pystyn jollain tapaa tuntemaan, että minkälaista helvettiä se on sille päähahmolle tarinassa voinut olla. Ja teidän kommenttien perusteella, niin olette itsekin pystynyt ainakin jollain tapaa samaistumaan, ja se on aika hyvä elementti mun mielestä näissä creepypastoissa etenkin. Ja sitten se toinen juttu, mistä tykkään todella paljon näissä creepypastoissa, on se, että jää miettimään yliluonnollisia mystisiä asioita, että mä en hirveästi usko yliluonnollisiin asioihin, mutta se on kiva niin kun saada semmoista pientä jännitystä elämään. Tai tällaisia urbaaneja legendoja ja myyttejä, että niin, mulla ei oikeastaan ollut sen enempää sanomista näistä creepypastoista. Voi olla, että unohdin jotain, mutta eiköhän sitä nyt aina jotain unohdu, kun mä ajattelen niin laajasti asioita kuitenkin. Mut joo, mä toivon, että tykkäsitte tästä melkein tunnin pituisesta jaksosta. Oh, siitähän tulee tunnin pituinen. Aika vaan kuluu. Joo, ehkä mä nyt lopettelen tän. Kiitos, että katsoitte. Ja että olette katsoneet.
tätä sarjaa ja mun videoita ylipäätänsä tosi paljon. Eipä meitsi kannat muuta, se olisi morjees.